Terve, terve! Ukko on saunahullu. 2 vuoden luomisen tuloksena syntyi ehkä maailman hienoin sarjavalmisteinen Ukko Löylykauha. Minimalistinen kuin ukon vasara, laser hitsattu, pohja sorvattu ja toiminnallisuudeltaan erinomainen. Ja kuten tiedätte, ukon takana on aina nainen. Vaimo keksi konfirmaatiosta kolehtikepistä kahvan ja nyt tämä on tasapainotettu täydellisesti. Kahva on haapaa, joka on upotettu saunavahaan ja mikä tässä on parasta, me annamme tälle elinikäisen takuun, koska se on vaihtovarrella. Eli tästäkö luksus kauha ikuisesti sinun saunahetkiisi?